Hyvää iltaa vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan Talenomin tarinaa, joka on digitalisoimassa Euroopan tilitoimiston markkinaa. Minun nimeni on Otto Pekka Huhtala ja toimin Talenomi toimitusjohtajana. Käyn tässä esityksessä lyhyesti Talenomia läpi, sitten vähän tätä markkinaa, minkälaisessa murroksessa se on ja Talenomin strategia, kuinka aiomme tätä markkinamurrosta hyödyntää. Sitten hiukan taloudellista kehitystä, meidän näkymiä ja lopuksi vedään vähän yhteen sitten. Miksi sijoittaa Talenomiin? Talenomhan tilitoimisto, eli tarjoamme PK-yrityksille kirjanpito, palkanlaskenta, neuvonta, talousrutiinipalveluita. Tällä hetkellä toimimme neljässä maassa, Suomi, Ruotsi, Espanja ja Italia. Meillä on reilu 1300 työntekijää viime vuonna liikevaihto oli 102 miljoonaa ja käyttökate reipas 30 prosenttia ja liikevoitto reipas 15 prosenttia. Sitten tästä markkinasta muutamalla sanalla. Tämä tilitoimiston markkina on noin Euroopassa noin 100 miljardia euroa ja siellä on pari tämmöistä asiaa, jotka draivaa digitalisaatiota eteenpäin. Yksi on tämä työvoimapula, joka tällä toimivalla alalla on, on, Euroopassa vallitsevaa ja sitä heikentää sitä tilannetta koko ajan, että määrä kasvaa, joten täytyy keksiä jotakin uusia toimintatapoja, jotta ylipäätään niistä töistä selvitään ja tässä digitalisaatio auttaa. Sitten toinen asia on tämä verkkolaskudirektiivin käyttöönotto, jota koronavuoksi nyt annettiin jäsenmaalle pari vuotta aikaa siirtyä eteenpäin, mutta nyt sen, siitä on tulossa pakottavaa lainsäädäntöä, muun muassa Espanja jossa, Espanja, jossa toimimme, niin ensi vuonna ja viimeistään 26 vuonna kaikkien yritysten täytyy lähettää myyntilaskut tai laskuttaa asiakkaalta verkkolaskuina. Tämä tarkoittaa sitä, että yhä useamman pienen yrityksen täytyy valita joku ohjelmisto, jolla hän lähettää ja myös vastaanottaa verkkolaskuja. Ja tämä on se momentum, joka markkinoilla on tällä hetkellä, ja me haluamme olla tätä hyödyntämässä Ja Tämän vuoksi meidän kasvuampetio on sitten varsin korkea. Talennuin visio on tarjota ylivoimaiset tilitoimisto- ja pankkipalvelut pienille ja keskisuurille yrityksille. Ja miten me se teemme, niin meidän kolme strategista kilpailuetua, mitä meillä on, pohjautuu oikeastaan Talenomin tällaiseen erilaisen lähestymistapaan Sinisen meren strategiaa. Ja se pohjautuu siihen, että meillä on sekä tilitoimistoalan osaamista, että meillä on myös oma ohjelmistokehitysyksikkö, jolloin pystymme niin sanotusti koko arvoketjusta asiakkaalta asiakkaalle ratkomaan optimaalisesti sekä asiakkaan että tuottajan ongelmia. Ja se lähtee tästä, että teemme asiakkaan elämästä niin helpon kuin mahdollista. Samalla kun ratkaisemme asiakkaiden vaikka kuittien käsittelyongelmaa, niin samalla me pystymme automatisoimaan meidän sisäisiä prosesseja, joka vapauttaa meidän asiantuntijoittemme aikaa sitten enemmän siihen asiakastyöhön ja se tuo asiakastyytyväisyyttä. Tässä on lyhyesti kuvattuna sitten meidän strategia, Tuo 2000-2015 aika oli sellaista aikaa, kun me Suomessa loimme tai siirrymme tämmöisestä perinteisestä tilitoimistosta digitaaliseen tilitoimistoon ja, ja, loimme tämän Talenomin digitaalisen alustan. Sitten 2016-2020 näkyy, että miten se vaikutti meidän liikevoittotasoon. Käytännössä me kolminkertaistimme meidän suhteellisen kannattavuutemme. Ja nyt on menossa sitten tämä kansainvälinen periodi, jossa me haluamme toistaa tämän saman ilmiön, mitä me olemme tehneet Suomessa. Talenomilla on erittäin vahva kasvuambitio. Meidän keskipitkän taloudelliset tavoitteet on, että pyrimme kasvamaan yli 30 prosenttia vuosittain. Käyttökatteen vuosittainen kasvu yli 15 prosenttia. Sitten kasvavaa euromääräistä liikevoittoa ja kasvava osakekohtainen osinko. Tässä viimeisen puolen vuoden ajalta meidän liikevaihto, liikevoittokehitystä. Tässä näkyy meidän liikevaihdon voimakas kehitys. Ja, ja mitä me olemme tehneet? Me olemme 2019 menimme Ruotsi oli ensimmäinen maa. 21 mentiin Espanja ja 22 lopussa sitten Italiaan. Ja tänä aikana olemme kiihdyttäneet meidän kasvua ja viimeisen vuoden aikana erittäin voimakkaasti etupainotteisesti resurssoineet, että me pystymme tämän kasvun sitten myös hallitsemaan. Ja se näkyy sitten vastaavasti täällä meidän kannattavuusluvuissa. Ja samanaikaisesti, kun tähän Yhdistetään vielä tällä hetkellä Lamaa, joka meillä on Suomessa, Ruotsissa käytännössä päällä. Ja, ja meidän kovat niin kasvuinvestoinnit, niin se on heikentänyt meidän suhteellista kannattavuutta tietoisesti, mutta laman vaikutus sitten tähän lisäksi. Suomessa aloitimme merkittävät kannattavuuden parannustoimenpiteet jo, jo viime keväänä. Ja ne näyttää nyt, että ne puree aivan odotetusti ja se kannattavuus sieltä palautuu. Mutta olemme siis yhtiössä tila siinä tilanteessa, että olemme voimakkaasti investoineet, ja nyt meillä on kyvykkyys sitten kasvaa, kasvaa myös jatkossa, ja lyhyellä tähtäimellä haluamme tuoda tämän voimakkaan kasvuperiodin jälkeen, niin tuoda tämän meidän tekemisen mallit näihin maihin, ja, ja, ja tuota preferoimme kannattavuutta lyhyellä tähtäimellä, jotta voimme sitten jatkaa voimakkaampaa kasvua. Käytännössä siis tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä emme enää toteuta Suomessa ja Ruotsissa yrityskauppoja, vaan niissä haetaan tehoja, ja sitten yritysostoja tehdään Espanjassa ja mahdollisesti Italiassa. Tällä hetkellä meidän ohjeistus on, että odotamme liikevaihdon olevan 125-130 miljoonaa euroa, kasvavaa, kasvavaa euromääräistä käyttökatetta ja kasvavaa euromääräistä liikevoittoa. No, miksi sitten sijoittaa Talenomiin? Tässä näette vasemmalla pylvä tästä toimialan kehityksestä. Keskellä näkyy Talenomi-liikevaihdon kehitys, ja sitten vastaavasti liikevoiton kehitys, ja kasvamme huomattavasti markkinaa nopeammin, ja otamme markkinaosuutta, ja tämä todistaa tästä meidän skaalautuvasta toimintamallista. Mutta myös samalla näkyy tässä, tässä että esimerkiksi korona, miten se vaikutti toimialan kehitykseen, hieman toimiala supistui, mutta jos tuosta ottaa pidemmän toimialan kehityksen, niin lamaat eivät juuri vaikuta koko markkinaamaan markkinaa, se aika tasaisesti koko ajan kasvaa. Tästä on hyvä muistaa tällä defensiivisellä toimialalla, niin kaikkien yritysten täytyy kirjanpito tehdä ja oli nousu tai laskusuhdanne, niin se on sellainen välttämättömyys ja meidän liikevaihdostahan noin 90 prosenttia on niin kuin uusiutuvaa ja jatkuvaa. No nyt me ollaan tällä hetkellä ottamassa näitä meidän omaa ohjelmistoalustaa käyttöön Ruotsissa. Ja nyt jos me verrataan Suomen ja Ruotsin kannattavuutta, niin tuossa on tuommoinen 25-30 prosenttiyksikköä käyttökatteessa kannattavuuseroa. Ja me näemme, että suurin syy, miksi nämä, nämä kannattavuuserot ovat näin suurin, johtuu tästä, että toimintatavoista ja ohjelmistoista, mitä me käytetään. Ruotsissa käytetään tällä hetkellä kaupallista ja Suomessa me käytetään omia ohjelmistoja. Nyt kun olemme viemässä omia ohjelmistoja ja ottamassa käyttöön Ruotsiin, niin uskomme, että pystymme nostamaan Ruotsin kannattavuustason samalle tasolle kuin Suomessa. No, miksi sijoittaa talenomiin markkinaa selvästi nopeampaa kasvua, ja skaalautuvaa kannattavuutta. Tämä meidän teknologiaosaaminen tuo selvän kilpailuedun. Pystymme erottautumaan markkinoilla, koska se on meidän käsissä, että mitä sillä ohjelmistolla tehdään. Tästä haluan ehkä, ehkä kilpailijoihin verrata sen, että kilpailijat käyttää kaupallisia ohjelmistoja, ja, ja kaupallisten ohjelmistojen pääasiallinen asiakas on kuitenkin loppukäyttäjä ja he eivät niin paljon preferoi sitä tilitoimiston työkaluja. Ja tilitoimisto ja loppuasiakas käyttää samaa työkalua. Ja tästä yhdistelmästä tulee se meidän ylivoimaisesti suurin kilpailuetu ja mikä näkyy näissä meidän erittäin korkeissa kannattavuusluvuissa Suomessa. No sitten asiakassuhteiden pysyvyys ja jatkuva liiketoiminnan suuri osuus tuo ennustettavuutta kuten edellisellä dialla nähtiin, niin, niin myös toimiala on, toimiala on jatkuvasti kasvavaa myös, myös lama-aikoina. Meillä on erittäin vahva asema Suomen ydinmarkkinalla, ja sitten tämä kansainvälistyminen ja tämä meidän pienasiakaskonseptimme, niin konseptin, nämä tuovat niin kuin uusia kasvumahdollisuuksia Suomessa meidän kohdemarkkinassa, missä olemme olleet aktiivisesti, meidän markkinaosuus on noin 10-15 prosenttia. Tämä pienasiakaskonsepti, joka tänä päivänä tunnetaan nimellä niin Talenon One, me pyritään jakelemaan sitä digitaalisesti ja digitaalisia kanavia hyödyntäen, niin se, siinä emme tällä hetkellä juuri siinä markkinassa ole ollut, ja tämä avaa tavalla uuden kasvumahdollisuuden Suomessa, mutta myös muissa markkinoissa. Sitten tämä kansainvälistyminen, Ruotsi, Espanja, Italia, niin siellä on tavallaan niin kuin rajattomat mahdollisuudet meillä kasvaa, eikä markkinan koko rajoita meidän kasvua. Myöskin hyvä huomioida, että yrittäjän tarpeet Suomessa, Ruotsissa kuin muualla tuntuu olevan hyvin samanlaiset. Emmekä ole nähneet mitään niin kuin estettä, että miksi emme pystyisi tällä meidän konseptillamme kasvamaan myös muissa markkinoissa. Tässä lyhyesti minun esitys. Kiitoksia teille. Kiitos Tallinnomin toimitusjohtaja Otto-Pekka Huhtala. Käy Joo, seuraan. Kiitoksia. Jutellaan lisää. Hei mulla on tällainen tota, selkeä kysymys tähän, hmm. tulee heti alkuun. Uh, Tallinnomin toimitusjohtaja Otto-Pekka Huhtala, asteikolla yhdestä kymppiin. Miten hyvät kellit tällä hetkellä markkinoilla on tallennomin kanssa kasvuyhtiölle, jos kymppi on paras ja ykkönen on huonoin? No, tällä hetkellä on niin erilaiselle mahdollisuus, eli siellä on myös niin orgaaniseen kasvun mahdollisuuksia, mutta myös, myös sitten yrityskauppoja pystytään tekemään. Eli varsinkin kun mennään tuonne Etelä-Eurooppaan niin sanotusti, niin kyllä tätä Pohjolan digitalisaatiota arvostetaan ja, ja, Edelläkäviä tilitomistot ymmärtävät, että tämän tyyppinen muutos tulee tapahtumaan, mitä meillä on Suomessa laajasti alalla tapahtunut, niin se tulee tapahtumaan myös muissa markkinoissa. Sillä lailla erittäin positiivinen keli. Toisaalta sitten lamaa painaa tällä hetkellä Pohjoismaissa, että se on sitten vastatuulta. <coughs> mm, eli sä annat eri numeron nyt tänne pohjo kylmään Pohjolaan kuin. Kylmään Pohjolaan. Pohjolaan annan 8 ja Etelä-Eurooppaan kympiin. <coughs> <tulta> <Ooi, tos> <tulta> oi joo joo, nyt on kova. <coughs> <tulta> nyt on kova. Hei, tässä välissä taas muistutus katsojille, että sieltä videon alta voi laittaa niitä yleisökysymyksiä. Ja meille on kivasti tullutkin tässä näin, niin tota, kysytäänkö nyt tämmöinen Millan kysymys, että murroksessa oleva markkina voi tuoda alalle lisää kilpailijoita? Miten Talenon pitää kiinni tai parantaa kilpailuasemaansa? Erittäin hyvä kysymys, että tähän pohditaan jatkuvasti. Oikeastaan miten esimerkiksi tällä hetkellä vastataan markkinaan, niin, niin, niin haluamme olla yrittäjän puolella. Haluamme olla ratkaisemassa niitä arjen ongelmia, ihan niitä rutiinitaso-ongelmia, mutta myös neuvomassa sitä yrittäjää. Meillä oli tämä yrittäjäpäiväkampanja esimerkiksi vasta, joka onnistui erittäin hyvin ja sai myös niin kuin positiivista värinää. Ja, ja sitten käytännön esimerkki tältä rutiinipuolelta sitten, sitten on tämä, että juuri olemme lanseeranneet talennut tilit Tällä hetkellähän perustettava yhtiö niin saattaa kolme kuukautta joutua odottamaan, että se saa pankkitilin auki pankkiin. Meiltä se saa sen vuorokaudessa. Eli te uudistutte koko ajan, jotta te kyllä. olette ajan hermolla. Takaisin sulle. Hyvä. Tota, mä jäin miettimään tätä Suomi, Ruotsi, Italia, Espanja. Millä tavalla tämän tyyppinen laajeneminen on kustannustehokas ratkaisu? Teille. miten nämä kohdemarkkinat on nyt valikoitunut? Italia ja Espanja ei ole ihan ensimmäisiä markkinoita suomalaisille pörssiyhtiöille lähtee. Tähän voisi sanoa, että pitkän analyysin jälkeen tai tuurilla. Niin. Molempia voidaan käyttää ja molempia on käytetty. Ja Ruotsiin haluttiin mennä, se on lähellä, niin se oli luontainen tapa lähteä kokeilemaan kansainvälistymistä. Nähtiin jo vajaa kymmenen vuotta sitten, jossakin vaiheessa se täytyy se kortti avata ja lähteä kokeilemaan siipiä. Mm. No sitten, sitten näitä muita Euroopan markkinoita, että miksi, miksi juuri Espanja esimerkiksi oli seuraavana, niin se oli riittävän iso. Siellä ei ole regulaatioesteitä toimia suomalainen tilintoimisto, että se voisi toimia äh, Espanjassa. Kun verrataan vaikka Saksa, paljon isompi markkina, niin siellä meidän pitäisi olla tämmöinen operaattor status se on niin henkilöön sidottu, joten yhtiö ei voi toimia toisen yhtiön puolesta niin veroasiamiehenä. Ja vähän niin kuin Suomessa apteekkiala on, on mm. säänneltyä. Niin se, tämmöisiä esteitä on sitten. Ja Espanja oli avoin. Ja sitten siellä, siihen kun tutustuttiin, se oli riittävän iso markkina. Ja, ja nähtiin, että näitä asioita, mistä äsken puhun, että ne on tapahtumassa. Ja sitten tarvittiin vähän tuuria. Niin, se oli mun seuraava kysymys tavallaan, että miten tämä ostokohteiden screenaus on tapahtunut. Että onko on, on, on ollut siellä niin kuin oven takana kolkuttamassa, onko siellä joku ja voiko tota ostaa. Kyllä ihan aktiivisesti meillä on ollut henkilö siellä, joka on etsinyt näitä. Ja erilaisten kontaktien kautta saatu sitten ensimmäisiä ja toisia kontakteja. Ja, ja tämä ensimmäinen ostokohde, joka sitten löytyi, niin se oli aika poikkeuksellinen. Siinä oli niin puoleksi lakitoimisto, puoleksi tilitoimisto. Ja siellä oli toinen omistaja, suomalainen, joka puhuu myös espanjaa. Ja sillä lailla helppo askel mennä Barcelonassa. Ja sitten tuota. Sen askeleen jälkeen sitten ollaan otettu aika muutakin. Sitten on ollut rohkeita etenemistä. Saanko ottaa sulle? Eli täällä nyt tähän liittyen Mauri, Mauri kysyy, että miten kuvailisit parilla lauseella per maa, että mitä tullaan konkreettisesti tekemään lähivuosina Ruotsissa, Espanjassa ja Italiassa? Hyvä. Mä lähden vielä Suomesta. Suomessa halutaan kannattavuus takaisin sille uralle, missä se on. Meillä oli liikaa resursseja ja se sulaa nyt pois ja sitä kautta. Ihan luonnollisen vaihtuman ja kasvun myötä, niin se kannattavuus palautuu. Ruotsissa meillä on yritysostokohteet toistaiseksi seis, keskitytään integroimaan ja ottamaan nämä hyödyt tästä yhteisestä toimintamalleista ja tästä omasta teknologiasta. Espanjassa jatketaan yritysostoja, ja siellä jatkuu voimakas kasvu, on nähty. Ja siellä meillä on jo ää, oma ohjelmisto, koska me ostimme vuosi sitten paikallisen tämmöisen alustan. Ja, ja me yhdistämme siellä kaupallisen kirjanpito-ohjelmiston ja tämän oman alustan sen asiakaskäyttöliittymän robotiikalla. Ja uskomme saavan 2-30 prosentin tehokkuushyödyt siitä, joka mahdollistaa, koska sillä on työvoimapula, niin se mahdollistaa sen niin kuin kannattavan kasvun kiihdyttämisen siellä niin orgaanisesti. Sitten Italiassa olemme enempi... Niin kuin learning by doing, vaan miten se sanotaan, että opiskelemassa vielä sitä markkinaa. Mutta siellä tilanne on se, että verkkolaskutushan meni siellä, mutta sitä ei millään tavalla hyödynnetä sillä tilitomiston arjessa. Eli tulostetaan ne verkkolaskut paperille, ruvetaan naputtaan tietokoneella ja se on tavallaan hunajapurkki sitten meille, koska niin. me tiedämme, miten sitä voidaan hyödyntää. Mutta hyvin eri vaiheissa nämä markkinat Kyllä. on tällä hetkellä. Jo. Niin aika monen tällainen kulttuuri. Ero kyllä, kyllä niin kaikista. Mitä teillä riittää resurssit näihin kaikkiin niin kuin hyvä lokeroihin? Ky hyvä kysymys. Tällä hetkellä jokaisessa maassa on joku, joku tallenomilainen paikan päällä katsomassa ja opiskelemassa, että me myös oikeasti, niin kuin Italiassa varatoimitusjohtaja on paikan päällä, vaikka hänen vastuulla on tuotekehitys, mutta hän on siellä, jotta me johtoryhmässä todella ymmärrämme, mi mihin olemme menossa ennen kuin teemme seuraavat panostukset ja askeleet nyt just Italiassa oleminen kuulostaisi ihan kivalta. <laughs> Joo, varsinkin <laughs> Joo. Komojärven rannalla varmaan. Kyllä. Kollegalle terveisiä. Kyllä. Mitäs tämä tota Suomen markkinan kypsyys? Tähän on, Suomikin on edelleen aika, aika fragmentoitunut niin kuin alalla, mutta loppuksi täällä vähän niin kuin teiltä ostettavaa, että nyt ei fokusoi enää täällä niin kuin konsolidoinnissa, vaan tässä kannattavuudessa ja, ja Joo, Suomesta ei varmasti ostaminen loppus kesken, hmm. mutta arvostustasot on niin korkeat, että me mieluummin ostamme sitten muilta markkinoilta. Ja toisaalta Suomen markkinakilpailuin meidän suurin niin kuin, haastajahan on paikallinen pieni, joka pystyy tarjoamaan myös nyt ihan hyviä kaupallisia digitaalisia ratkaisuja. Ja, ja se on tavallaan suurin kilpailija. Sittenhän äh, isoja kilpailijoita on muutamia. Mutta näin tämä suunnilleen menee ja pyrimme täällä orgaanisen kasvun keinoin sitten kasvamaan. Ja Joo. Ainakin tällä hetkellä näin. Joo. Millainen toi niin kuin henkinen fokusmuutos tämmöistä voimakkaasta kasvajasta sitten niin kuin toimia? Mikälainen se on? Ha, no mä oon nyt 20 vuotta istunut johtoryhmässä ja tähän erilaisia syklejä on sattunut. Mm, ja mm. ja tämä on vähän niin kuin summa kannattavuus ja kasvu. On vähän niin kuin summapeli, että jos vähän hidastetaan mm. kasvua, niin kannattavuus nousee. Ja jos painetaan kaasua, niin kannattavuus tahtoo. Siinä aina vähän sitten kärsii, että Näin se vähän niin kuin menee, mutta välillä on aivan hyvä tervehdyttää toimintaa ja, ja keskittyä. Joo. Ja tähän nimenomaan nyt niin kuin Suomeen ja, ja sitten tietenkin Ruotsissa, että siellä on tosi voimakas kasvupyrähdys takana, niin halutaan sille. Johdolle antaa nyt aikaa sitten myös Joo. ottaa niitä ja Kysy hei yhden niin. irtokysymyksen kysy. tässä, koska Joo, mä oon seurannut, musta toi tilijaska on ollut kiinnostava tota, kuvio ja, ja siis se suoramyynnissä oleva pien asiakasohjelmisto. Onko se nyt siis Talennon One ja mitä sille projektille kuuluu kaikki ne? Joo, erittäin hyvä nosto. Tilijaska yhdistettiin tähän, kun me tehtiin brändikuudistus tuossa vuoden vaihteissa, niin silloin Talennon vani ja Talenom korvasivat niin kuin ilmaisen ohjelmiston tai tilijaskapalvelun. Tällä hetkellä Talenom on tuote, jota myydään niin kuin ilmainen ohjelmisto, ohjelmisto, ja Talenom VAN on sitten niin kuin se va vastaava kuin tilijaskapalvelu. Ja Selvä. me nähtiin, että tämä ei kannata kahdella brändillä mennä vaan yhdellä, ja, ja tuota, tällä hetkellä näyttää siltä, että päätös oli oikea. Se, mitä se vetää? Miten, äh, tota... Vetää ihan mukavasti, ja sitten se, että ne liidit, mitä meille tulee, niin ne on niin kuin arvokkaampia sitten. Joo. Elikkä tuovat keskimäärin enempi sitten, enemmän sitten niin, liikevaihto, vuosittaista tätä ARR, niin kuin joissakin esityksissä niin, täällä on nämä hienot termit. Kyllä, joo. kyllä. Nyt N mä heitän pallon. Joo, eli tota, sä itse mainitsit robotiikan. Hmm. Täällä on siihen liittyen kysytty, että tekoälystä on jatkuvasti paljon puhetta. Onko tekoäly mullistamassa tilitoimistojen markkinaa? Ja millä tavalla tekoäly voisi tehostaa toimintaa? Ja sitten tulee vielä jatkokysymys, mutta otetaan aika tämä. <coughs> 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 Joo, meillä on nämä termit on niin hankalia. Jos mä puhun tämmöistä koneoppimisesta, niin sitä me ollaan käytetty noin kuusi vuotta. Ja me vasta yli... tuolla vuodenvaihteessa jossakin ohitettiin se, että tämmöinen tämä koneoppimisen tuottama automaatio on korkeampi kuin se, että ihminen koittaa tämmöisiä erilaisia sääntöjä tehdä. Eli sillä lailla ollaan mennyt siinä yli tällä hetkellähän meidän niin kuin Suomessa, jos puhutaan, missä meidän oma platta on käytössä, niin 75 prosenttia kaikesta tapahtumista tehdään automaattisesti. 25 pinnaa voidaan vielä niin kuin sitä rutiinia tehosta. Mutta sitten nämä chat GPT-tyyppiset isot tietomallinnukset, niin, niin että miten se tulee muuttaa tätä markkinaa ja esimerkiksi talousneuvontaa ja, ja tämän tyyppistä, niin sitä tällä hetkellä tutkitaan, niitä kyvykkyyksiä ja miten me voitaisiin siinä ehkä yrittäjän arjen auttamisessa ja neuvomisessa sitä hyödyntää. Että sitähän niin kuultiin jo aika monella rintamalla hyödynnetään, mutta tämä on varmaan se seuraava. Ja, ja se tulee niin kuin muuttamaan sitä taloushallinnon asiantuntijan työkuva yhä enemmän, että rutiinit pois, ja yhä enemmän hän on niin kuin siinä yrittäjä sparraaja sitten. Joo, tuleeko tilitoimistoista siinä pisteessä sitten työttömiä? Sitä en usko, että tota, silloin kun tuli alalle 2002, niin NetVisor taisi olla just tullut markkinoille ja silloin puhuttiin, että tilitoimistot kuolee justiinsa ja näyttäisi, että tuo liikevaihto on ainakin alalla kasvanut jatkuvasti, että että uska, väittää väittänä, että pystytään tuomaan enempi lisäarvoa, josta asiakas on jopa enempi maksamaan Joo. valmis. Hyvin porskuttaa. Sulle, Lauri. Kyllä. Tota, vielä tästä teknologisesta kehityksestä ja, ja kilpailutilanteesta. Mit, mitkä on tota, teidän kilpailuedot tällä hetkellä niin kuin teknologisella puolella? No se tulee tästä, me puhutaan niin komposta tuota tai yhdistelmästä. Eli siitä, että me aidosti pystytään ratkaisemaan sen asiakkaan elämä mahdollisimman helpoksi, koska meillä on palvelu, eli jos jotakin jää, että asiakas, että toimita kuitti, paina nappi, niin jos sille jotakin pitää tehdä, niin meillä on se palvelu. No toisaalta sitten, kun me asiakkaalle annetaan joku kuittisovellus tai joku muu, niin me pyritään sillä taustalla teknologialla tekemään asioita, jotta me se kirjanpitäjänkin elämä saataisiin mahdollisimman helpoksi. Ja tätä näkökulmaa ei kaupallisilla ohjelmistoilla ole ollut niin voimakkaasti. Koko ajan sitä kehittää ja tiedän, että sinne tulee asioita, mutta tuossa meillä on niin kuin tämä end-to-end niin end tavallaan asiakkaalta asiakkaalle niin sen kokonaisuuden hallitseminen. Niin siitä se meidän suurin niin kuin etu tulee. Se näkyy asiakkaalle vaivattomuutena ja toisaalta sitten sisäisenä tehokkuutena. Miten tota, kilpailu niin kuin Euroopan tasolla miten sä näet niin kuin koko, koko, Euroopan tasolla tämän, tämän niin kilpailun? Onko siellä jotain sellaisia pelureita, jotka nyt tota, on tuomassa jotain ihan uutta tai, tai jotenkin muuten niin kuin, siis kyllähän, jotain? Siis valtavasti uusia ohjelmistoyrityksiä tulee koko ajan, koska on että kuin sieniä sateella. Ja, ja meillekin niitä tarjotaan ostettavaksi. Ja me aika nihkeästi on niihin mihinkään lähetty. Espanjassa tehtiin tämä tietoinen ratkaisu oikeastaan, että me Voidaan hallita tätä riskiä, että kun meillä on nyt Ruotsin implementaatio menossa, että ettei myöhästytä junasta, niin ostetaan niin sanotusti se asiakaskäyttöliittymäjärjestelmä. Sitten kun meillä on riittävät volyymit, niin voi se päkkäri tai taustakone niin sanotusti viedä ja se lopullinen automaatio. Mutta kilpailua tulee, tulee koko ajan lisää ja se me tiedetään, että paljonko asiakashankinta kustannus on ja paljonko tämmöillä pelkällä ohjelmistolla voit velottaa, niin se ei ole kestävää yhtälö. Mm. Ja, ja tuota, niin sen vuoksi tarvitaan tämä yhdistelmä, jossa me nyt tarjotaan, tarjotaan tuota nämä äh, ohjelmisto. Sitten me tarjotaan tuota se tilitomistopalvelu ja sitten me tarjotaan se pankkipalvelu. Samaan katon alta, niin silloin siitä tulee riittävä vuosittainen liikevaihto, jotta se kantaa se asiakashankintakulu ja on kestävää kannattavaa jatkossa. Tähän väliin nyt, tota, jos palataan vähän. H1 niin, mm. tota, ja näihin säästötoimenpiteisiin. Kyllä. Niin täällä Esa kysyy, että mitä säästötoimenpiteet ovat olleet käytännössä ja miksi hinnankorotukset sekä säästötoimenpiteet eivät näkyneet vielä H1 aikana. Mm. Tärkein säästötoimenpide on se, että me käytännössä laitettiin rekrytoin, uusi rekrytointi jäihin tuossa huhtikuun, toukokuun aikana. ja Luontainen vaihtuvuus meillä on noin 10 prosenttia ja samaan aikaisesti kun me kasvetaan noin 10 prosenttia, niin kun riittävän kauan nämä janat menee noihin suuntiin, niin se korjaa itsessään. Eli löydämme sen resurssitasapainon sitten tämän niin loppuvuoden aikana. Ja, ja nyt sitten näihin hinnankorotuksiin, niin niitä sinällään saatiin ihan hyvin läpi. Miksi ne ei kokonaisluvussa näy? Niin silloin äh, niin tämmöistä bisnekset periaatteessa sulaa meidän asiakaskunnassa. Jos katsoo on pk-parometriä viimeisintä, niin kasvu oli alle 2 prosenttia. Samaan inflaatio on ollut 5 ja 10 välissä, niin tosiasiassa on tarjottu vähempi lounaita, myyty lankkumetrejä tai niin edelleen. Eli niin volyymit on laskenut, joka heijastuu sitten meidän bisnekset, asiakkaat on myös niin sitten tingannut, että kun mulla on 30 pinnaa bisnes supistunut, niin me on jouduttu sitten antaa alennusta niissä kiinteissä hinnoissa, että että ok, inflaation mukaiset korotukset on pystytty tehdä, mutta sitten kun bisnes niin totta kai meidän täytyy tulla sitten siinä kohtaa vastaan, että pystytään se asiakkuus pitämään silloin, kun isoja muutoksia tapahtuu. Joo, eli vielä loppuvuosi voi olla vähän hankala. Kyllä, erittäin haastavassa tilanteessahan me ollaan niin kuin, tämän, niin kuin tämä kokonaismarkkina, että, että taloushan on menossa alaspäin ja, ja se heijastaa tilitoimistoalan niin kuin viiveillä ja sinällään nämä meidän säästötoimet, että kun ei rekrytoida ihmisiä, niin se kyllä puree. Ja ollaan jo nyt näkemässä, että se, se niin kuin korjausliike on tapahtumassa ja, ja se, se, tapahtuu. Ja näin on toimittu korona-aikana ja finanssikriisissä ja niin edelleen. tämä on aika niin kuin pehmeä tapa ja kestävä myös henkilöstösuunta. Että, että sitten kun niin meillä on, meillä on siihen sitten taas hyvät valmiudet. Teillä on hyvä, hyvä. tatsi tuonne PK-sektorille onko siellä nyt tällaisia toimialoja, joilla bisnes sulaa käsiä ja, ja tota, miten se tulee teille niin kuin läpi tämä, tämä, kaikki? Joo, oikeastaan jos tuohon vähän päivän politiikkaa, niin kyllähän rakennusala, niin kuin kaikki näkee, uudisrakentaminen, asuntorakentaminen, sehän sakkaa niin todella kovaa. Ja siellä on tosi paljon pieniä yrityksiä, meidän asiakaskuntaa sitten, se mitä nyt rakennusala meillä on, ja siihen liitännäisiä palveluita, joihin se sitten vaikuttaa. ja, ja Tämä on mielenkiintoinen, että Eurooppa-tasolla päätetään korkotaso, eli ohjaus mm. Espanjan kollegoille ottaa yhteyttä. Heillä menee oikein hyvin ja rakennusala se niin porskuttaa, ja meillä taas on mm. täysin päinvastainen. Niin kyllä minä niin hallitukselle vähän viestiä haluaisin lähettää, että pitäisikö nyt tähän asuntorakentamiseen antaa vaikka yhdelle miljardille, jolla saataisiin 3000 omaa kotitaloa liikkeelle, niin vaikka yli 3 prosentin menevältä osalta korkohyvitys. Jos joku uskaltaisi sen jälkeen lähteä rakentaa ja ostaa talo, niin kyllä me kaikki voitettaisiin verrattuna siihen, että vaikka nyt viimeisiä ennustetta 50 000 työtöntä alalle tulee, niin se lasku on sitten tähän mun esimerkkiin niin varmaan 50 kertaa. Joo. Hyvä. Tähän on Hei, hyvä päättää. Kiitos haastattelusta. Tallennuin toivottavasti, että olette Pekka Huhtala okay. hyvää syksyn jatkoa. Kiitos. kiitos. Hei, seuraavaksi meille esiintyy Voima Gold, joka puhuu aiheesta kulta ja kulta hyödyt. Voima Goldilta paikalla ovat Tiko Palone ja Henrik Rinta ja heitä haastattelee esityksen jälkeen Inderesin Verneri Pulkkinen. Me Savanan kanssa kiitetään tässä kohtaa ja toivottaa hyvää illanjatkoa. Joo, kiitos minunkin puolestani ja Voima Gold, olkaa hyvä.